Digitaalisuus on mun mielestä nykyisen teknologian mahdollistavia asioita ja käytännössähän se lyhentää kaikkea kehitystä, oikeastaan välimatkoja, ihan kaikkea tällä hetkellä maailmassa. No, tällä hetkellä se tietysti nopeuttaa tuotekehitystä, koska digitalisaatio, niin kuin sanoin, se mahdollistaa paljon uudenlaisia tapoja esimerkiksi testata, kokeilla ja myöskin kehittää tuotetta, eli nimenomaan nopeuttaa kaikkea. Jos sulla on haaste, sä haluat tietää, mitä tällä hetkellä tapahtuu esimerkiksi sun lähetykselle ympäri maailmaa, niin mitä sä teet? Käytännössä me mahdollistetaan sulle se, ja tämä meidän laite on täysin energiaomavarainen. Eli sä laitat sen tähän kyytiin, niin sä tiedät koko ajan, missä esimerkiksi sun logistinen tavaralähetys menee. No, tällä hetkellä me keskitytään logistiikkaan ja transport-sektoriin. Eli mahdollisuuksia tietysti vaikka kuinka paljon, mutta ehdottomasti me keskitytään siihen tällä hetkellä, koska on tärkeää, että on jonkunnäköinen määritelmä ja jonkunnäköinen goali, mihin lähdetään liikenteeseen. Periaatteessahan se voisi liittyä ihan mihin tahansa. Meillä on paras tiimi ensinnäkin, meillä on paras idea ja meillä on erittäin hyvä kokemus oikeastaan kaikilta aloilta. Teknologiakaverit on erittäin hyviä. Itselläni on kansainvälistä myyntiä, markkinointia ja meillä löytyy semmoinen sanotaan täyskäsi, jota ei kukaan muu voi voittaa.